Olitpa sitten ostamassa tai myymässä yritystä, sinun on hyvä tietää osakekaupan ja liiketoimintakaupan olennaiset erot ja ominaisuudet. Osakekaupassa yrityksen osakkeiden omistaja myy osakkeet ostajalle. Tämä on mahdollista, kun kaupan kohteena on osakeyhtiö. Osakkeiden mukana ostajalle siirtyy kaikki, mitä yritys on ja omistaa. Omaisuuteen voi kuulua monenlaisia asioita, kuten toimitilat, koneet ja laitteet, varasto, velat ja vastuut, sopimukset, brändi ja asiakkaat. Rahat siirtyvät osakkeiden ostajalta niiden myyjälle. Liiketoimintakaupassa myydään yrityksen liiketoiminta, ei sen osakkeita. Kaupassa siirtyvät yrityksen koneet ja laitteet, henkilöstö, toimintatavat ja suhteet, asiakkaat sekä brändi ja usein myös nimi. Yhteistyösopimukset ja muut sopimukset neuvotellaan uudelleen. Kauppasumman maksaa ostava yritys myyjäyritykselle. Yrityskaupan muoto vaikuttaa merkittävästi sekä myyjän että ostajan mahdollisuuksiin, oikeuksiin, riskeihin ja velvoitteisiin. Osakekauppa voi olla houkuttelevampi, jos yrityksellä on esimerkiksi oikeuksia tai sopimuksia, joiden jatkuvuus on tärkeää. Osakekauppaa puoltaa myös se, jos yrityksen taseessa on vain liiketoimintaan olennaisesti liittyviä eriä, ja jos yrityksen aikaisempaan toimintaan liittyvät riskit voidaan luotettavasti arvioida. Liiketoimintakauppa voi olla parempi vaihtoehto, jos yrityksellä ei ole sen menestyksen kannalta olennaisia sopimuksia tai oikeuksia, tai yrityksen taseessa on paljon kaikenlaista. Yrityksen myymistä pohdittaessa kannattaa pitää molemmat kaupantekotavat avoimina, jotta myyntineuvotteluissa on joustovaraa. Myös rahoittajalla on yleensä mielipide kauppamuodosta. Onnistuneet yrityskaupat turvaat keskustelemalla asiantuntijan kanssa. Me olemme tukenasi. Yritysten omistajanvaihdospalvelut.fi